Nyt tosiaan päästään Ratsalokkasen sisään tänne kauniiseen koriin. Voitte laittaa siinä tai mennä eteenpäin, kun teette jotain. Jotain pitää tehdä. Odottaminen ja tekeminen. No niin, siellä Pori lähtee nousemaan. Ja kyllähän se hieman tosiaan Pori kannattaa. Pori. Ja täällähän on aika kauniit maisemat täällä. Ja kyllähän se alkaa pikkuhiljaa tässä Koskenilla lämmittämään metrojen jälkeen ainakin. Ja täällä on oikein mukavaa. Pieniä tällaisia jännittäneitä sekoituksia ja hiirissä ja Porissa kuuluu. Niin kuin viime päivänä Repaksella jollain mutta katsotaan nyt! Sinne nyt mennään! Ja... Eihän se ole! Hyvää väitystä! Kyllä! Ei ole kylmää! Ei ole härkää! Joo! Täällähän tosiaan lämmintä on! Sumppa roikkuu! Fiilikset on hyvät! Onko täällä jotain sanaa? Täällä on lämpöinen kokoukset enemmän! No kyllähän se kiehuu! Ja kyllä se tuntuu, että se kiehuu! Joo! Ei! Joo! Eikä ole kylmää tosiaan! Elikkä kaikille tiedätte, että kun tällainen kaunis sää on, ja kun teikäleitä täällä katsotaan, niin täällä Koskella ei ole nälkää ja myös erinomaisen lämmin. No, mikä kiinni? No näinhän se on. Oi. Ja mahtavaa nähdä täällä näin paljon yleisöä ja joten pientä tänne Rapinan rantaan. Mahtavaa nähdä, että kaikki on päässyt tänne seuraamaan meidän teatterikastetta. Viljami! No, oliko se kylmää? Ei nyt koskaan. Näin toista kertaa tuossa jälkeen. Ei sitä tuntunut yhtään kylmää, eikä yhtään laittaa kyyksiä. Täällä on siis pelkkiä kokkeleita kyyksiä. Ja taas ollaan täällä Porin kanssa päästy tänne rantaan. Ja kyllähän se vähän harmittaa, että reportaasia. Ja laitetaan tästä taas mikki tänne studion puolelle. No niin, ja siellähän on sitten kastettu jo ensimmäinen porillinen business department. Yeah, I studied. Mitä ihmettä, mä katsoin siellä. uunituoreen konerakentaa killan eekkarit tulee sieltä. Se on Ai että mikä fiilis. Sitten hei, toinen porillinen lähtee
Korkin Fukseja sinne ilmaan Näsi-korissa. Konerakentajiltahan on perustettu 1967 ja se on Tampereen yliopiston toisiksi vanhin kilta. Hei, kysytään vähän fiiliksiä. Miltä tuntuu? No, kyllä se hyvältä tuntuu. Oliko vesi märkää? Ei todellakaan. Entä kylmää? Linnunmaitoa. Linnunmaitoa. Niinhän se kuulemma on. Haluatteko lähettää terveisiä vielä jollekin? Pekka Poudalle vielä kertaalleen. Mahtavaa. Jos mietitte mihin nämä uunituoreet konerakentajakillan teekkarit valmistuu, niin sieltä valmistutaan melkein minne vaan. Yleisiä suuntauksia on esimerkiksi mekaaninen suunnittelu ja robottipuolen työt. Mutta se on vaan pikku raapasu siitä, mitä kaikkea sitä voi tällä kauniilla tutkinnolla tehdä. Ja konerakentaja Kilta Kork tunnetaan kaikkien kaverina ja tää sloganhan on toiminut konerakentaja Killan sloganina jo iät ja ajat. Ja sitten aletaankin lastaamaan jo seuraavaa pyhäkorillista Korkin Fukseja, koska sieltä tulee koneteekkareita. Ja nyt sieltä tuleekin itse asiassa yksi näsillinen uunituoreita koneteekkareita jälleen kerran. Mikäs teillä oli fiilis? Hirveä, se on just näin. Haluatteko lähteä terveisiä jälkeen? No niin, äidiyhteyttä on mahtavaa. Jes, mahtavaa. Sieltä kaikille terveiset ja mahtavaa, että ollaan näin sankoin joukoin. Tamperelaiset ja muutkin kuntalaiset päässeet seuraamaan tätä juhlan ilua tänne Tampereen Ratinan niemeen. Hienoa, että olette kaikki tänne eksyneet, ettekä jääneet sinne Kosken rantaan. Mitä tyhjää Koskella, koska tää on paljon parempi katsella tätä katsetta. Joo, meiltä siellä teleskoopilla pitää siellä katsoa, että tänne on läpi. Mahtavaa, että tännekin on löytänyt hurja määrä ihmisiä. Sen verran on vielä voinut sanoa konerakentajilmasta sellaista, että hän järjestää kilpailut Fukseja, bommarireiloja, baarikierrosta, bommariseissejä ja paljon ekskursioita. Eli yritysvierailuja. Kaikista suosituin tapahtuma konerakentajillalla on Kork-Cruising, jossa perinteisesti lähdetään Aaltontorilta laivalla meiltä pitkin, kunnes löydetään järjellä. Aivan uskomaton cruising, niin kannattaa käydä kokeilemassa, jos ette uskoo.
monika tuolla lasikorissa kumppakuohua oikein kunnolla. Sieltä tulee jälleen suoreita teekkareita. Useampi korillinen on jo mennyt ja useampia vielä tulossa. Nopeat fiilikset, mikä meininki? Mä haluan sanoa 4 asiaa. Ensimmäisenä mä haluan pyytää vaimoa tai lapsita anteeksi, että ei äätäällä. Seuraavaksi niin mä haluan sanoa kertoa kaikille isille ja äiteille. Kolmanneksi mä haluan sanoa, että Tampereen Konestero ry on maailman paras paikka asua. Ja jälleen sitten tässä päätynyt. Sieltä semmoiset terveiset lappukansalle. Kyllähän ne tärkeitä sitten varmaan tulikin. Äidille isille terveisiä. Täällä alkaa